Elli Salon kirjoittama Alina-näytelmä kertoo kaaoksesta, riippuvuuksista ja rakkaudesta, mutta ei romanttisesta rakkaudesta, vaan sisarusrakkaudesta. Näytelmässä Alinan veli Emil sairastuu ja muuttaa Alinan luokse asumaan. Ja sen myötä Alinan oma elämä ajautuu kaaokseen. Tämän näytelmän keskeinen kysymys on kysymys lohdusta. Mikä lohduttaa silloin, kun toivottomuus on ihan lähellä? Elli on kirjoittanut aika synkistä ja rumistakin asioista, tosi kauniisti ja ilmavasti ja kirkkaasti. Ja sen takia me ollaan työryhmänä haluttu antaa tosi paljon tässä esityksessä tilaa tekstille. Me ollaan rakennettu sen ympärille ikään kuin projektiopinta, johon katsoja voi esitystä katsoessaan heijastella omia ajatuksiaan ja tunteitaan ja kokemuksiaan. Tervetuloa katsomaan esityksiä!